Hyvää iltaa, hyvät katsojat. Kalipallon kesäkeittiössä tänään kokkina Iso J. Moi! Niin Iso J, mitä sulle tänään suunnitellut? No, ollaan tällä hetkellä tää saaristolaismaisemassa. Saaristolaisruoka on yksinkertaisesti mutta ravitsevaa. Eli aloitetaan leivällä. Lämpimät voileivät totta kai paprikan kerran. Eli siihen juustoa vähän palamaan päälle paprikan kanssa. Oikein hyvää. Kuulostaa herkulliselta. Kyllä. Sipuli me ei olla vielä tiedetty mitä tämän kanssa tehdään. Tätä aina voi heitellä mistä on, mutta sitä käytetään tälle peruslisukkeena. Ei se keksitä jotain? Kyllä keksitään juusto. Se voi mennä tänne, me voidaan käyttää sitten myöhemmin vähän improvisaatiota. Pääruuaksi perunoita, joko foliossa tai siivuten, jokaisesta kiinni, mitä haluaa. Siihen vähän tomaattia päälle. Totta kai kesä, kalja, makkara, joskus jopa nakit. Ja sitten me ajateltiin, että normaalisti on 3 ruokaa. Alkupää, jälki. Meillä on nyt tällainen 4 tähän pää- ja jälkiruon väliin. Eli tasataan vähän sitä vatsaa. Otetaan sitä öljyä rauhassa ja vedetään pari sientä. Ei ole mitään huumesieniä, jos joku haluaa katsoa. Ja mikä kruunaa silloin paremmin kuin ohukaiset. Eli meillä on nyt Pirkan, se voi olla vaikka SOK-tuote, mikä onkaan, mutta ohukainen, ai perkele. Ja jos vielä riittää olutta, niin juodaan sitten lopuksi. Tällaisen mä ajattelin tänään vetästä, että siellä kotikatsomossa, jos ei ole ihan näitä kaikki tai ette satu asua saaressa, niin ei hätää, että näitä voi vähän muokata. Kuulostaa hyvältä. Annetaanpa nyt Isojille vapaat kädet loihtia näistä aineksista meille herkullinen illallinen. Noniin. Eli otetaan tästä nämä leivät. Hetket aikaa näin päin, saadaan kivaa rillin makua siihen ja minuutin verran toistepäin ja juusta päälle ei tuu saunaa. No niin, ja nyt on ensimmäisen satsit valmiina. Kuten puhuttu, niin Sä laitat paprikaa päälle? Tää ruunaa. Tää on sellainen. Ootte kuullut tän puoli kiloa kasviksia päivässä. Tää ruunaa, se on tosi kiva. Hyvä homma. Eikö syömään? Ja nyt katsotaan vielä. Maistetaan. Ai vittu! Hyvää on! Joo, eli tää foliojuttu, niin monenlaista tapaa. Nyt meillä on Turun vimpaus. Eli Toni näyttää sen. Hän on laittanut tähän perunat viipaleiksi. Ei kestä niin kauan. Sitten ihanasti silpunut sipulirenkaat. Heitetään siihen päälle. Sitä voi sipulirenkaat. Nää nyt ei ihan kaikki ole renkaita. Oman maan mukaan miten monta. Kyllä. Viimeistellään juustolla. Ja sitten ei kun runtataan niinku armeijan makuupussi konsanaan. Eli silleen, ettei pääse elämännesteet valuu pois. Se on se pääasia. Tässä kun odotellaan, että ruuat lämpiää, niin jutellaan Isojien kanssa suomalaisista TV-kokeista. Niin, Suomihan on TV-kokkien luvattu maa. Miten mieltä olet esimerkiksi Jyrki Sukulasta? Jyrki Sukula, mitä on tehnyt, kun poltti sen ruokansa pohjaan niin ihmisten rahat? Miten niin? Onhan Jyrki saanut suomalaiset innostumaan ruoanlaitosta enemmän kuin aikaisempina vuosina. Se läskiperse ei mitään muuta tehnyt kuin käyttänyt toisten ideoita ja käyttänyt paskoja ruoka-aineita. Kuunnelkaa mun. Pitäkää Jyrki ruuduissa, niin ihmiset laihtuu, kun ei enää halua syödä paskaruokaa. Okei. Joo, siis aika paska nakki sulle. Joo. Näin. Joo, eiköhän tää ollut tässä. Jutellaan sillä välin Iso J kanssa suomalaisista TV-kokeista. Niin, Suomihan on... Nyt uudiksi.
Jyrki Sukula... Jyrki Sukula on tehnyt mitään muuta. Jyrki Sukula on tehnyt mitään muuta kuin persettä. Se lähti hyvin. Jyrki Sukula ei mitään muuta kuin persettä nuotiin suomalaista. Se on aika hyvä muuten. Miten niin? Okei. Sukula Jyrki nuolee vaan persettä vie suomalaisten rahat. Polttaa samalla ruuan pohjaa. Jyrki Sukula on mitään muuta kuin polttanut ruokansa pohjaa ja vienyt ihmisten rahaa. Vitun ton... Tää on nyt taso. Kuva ei voi nauraa. Mä olin jo ihan fiiliksissä. Jos odotellaan, että ruoat lämpiää, niin sillä välin jutellaan isojen kanssa muista TV-kokeista. Niin, Suomihan on... Joo, se on. Niin se on. Niin, mitä se on? Jatka. Ei voi jatkaa. Anna olla. TV-kokki on luvattomaan. Niin. Mitä mieltä mä... Te mitä esimerkiksi Jyrki Sukulasta? Hän on suomalaisen TV-kokkikulttuurin pioneereja. Sukula Jyrki on... Sukula Jyrki, mä olen... No niin. Vittu! Kiinnostaa enää mikään. Mä niinku, tää on ohi. Moro. Hei, neuvotellaan nyt vähän. No. Hei. No, yksi annos vielä. Vittu tästä mitään. Sama kun noin tossa, ne voidaan vetää nahkiin näin ja... Siinä on teille. No niin, ohi. Hyvä pää.